Good morgenella! Ja tänään hypitään tuolta. Mikä toi? Tuolta. Eli ollaan Virossa rummussa ja mulla on sukellellut täällä nyt pari päivää. Tuolla on noita rakennelmia tuolla V-alla, mutta tänään on hyppypäivä. Me ollaan sukellettu se sieltä eestä, että siitä pystyy kyllä hyppimään ja muuta. Meidän testihypynkin tuosta ikkunan luonta vetänyt. Siikataan jotain pikku temppuja, jos kivaa hyppii. Mutta enempi voisi vähän niinku fiilistellä ja kertoa teille hyviä hyppytarinoita tästä näin. Mutta mesta on siisti ja keli on hyvä, niin katsotaan mitä tästä hommasta tulee. Mikä tässä on äärettömän fiksua kiipeillä tämmöisessä sortuvassa mestassa. Pikkasen tuli kiire siellä rummussa, kun oltiin hyppimässä, niin sitten siihen tuli yksi jätkä, joka kysyi, että voinko lentää vähän sen dronella, että se haluaisi hypätä. Ja menattiin myöhtyä laivasta sen takia, oli vain jätkiltä, että kerkeekö tässä kuvata, mutta no, tässä tulee se pätkä, kun mä en ollut ennen lentänyt tuommoista dronea, niin vähän jännitti, niin katsotaan se. Okei. Äsken kuvattiin tuota hyppyä ja yksi kaveri tuli sanomaan, että pitikö mä lentää tuolla sen koneella, eli tällä, kun se hyppää. En ole ikinä lentänyt tuolla. Hän on ihan pokkana, mä todellakin. Nyt on hyvä testata näitä juttuja, kun ei krässi silleen haittaa. Sitten oltiin saatu hypyt hypittyä, homma pulkkaa. Itse asiassa tuli muuten tuossa mieleen, että mehän ei olla näistä hyppyhommista niin tehty yhtään V-logia koko kesän aikana. Ja tää kesähän on ollut niin hyppyjen puolesta aika semmonen mielenkiintoinen. Johtuen siitä, miten se lähti liikkeelle. Eli viime vuonna mulla oli idea hypätä tuplavoltti eteenpäin. Se oli mun niin kuin kesä semmonen niin kuin yksi tavoite. Ja sitten mä hyppäsin sen. Mutta se ei ollut niin vaikea kuin mä kuvittelin. Mä ajattelin, että se aukaisu on vaikea, että milloin se varmasti tulee jalatelle. Mä luulin sitä paljon vaikeammaksi. Niin sit se onnistui kuitenkin heti sit loppukesästä, kun koitin sitä. Ja ei siinä ollut sit mitään ongelmaa. Mutta se ongelma vähän kertoutui tälle kesälle, kun aloitin sitten kesän, meni sinne ensimmäistä kertaa hyppimässä todella kylmä vesi, märkäpuvut messissä ja muuta. Ja yksinään siellä tietenkin vesisateessa lystyli messissä. Niin menen sitten hyppäämään sieltä vitosesta. Ajattelin, että lähden liikkeelle tuplavoltilla. Oli semmoinen hirveä into. Nyt hypitään tänä kesänä paljon ja muuta. Niin heti tuplavoltti eteenpäin, että sehän meni viime vuonnakin hyvin. Kämmäsin niin pahasti, kun sen tempun voi vaan kämmätä, että mä aukasin sen paketin, katoin tälleen näin, vitonen näkyy tuolla ylhäällä, että tuli aivan selälle, oli vaan nyt tässä ei ole kaikki oikein kohdillaan, jysäytin sinne selälle, sitten mulla ei ole ihan noin välilevyt ehkä tuolla selässä kunnossa tai muuta, niin tuli semmoinen shokkihalvaus, koko vartalo meni niinku ihan, mikä paikka ei toiminut, uppoisi siitä sinne pohjaan päin, vettä tulee tähän päälle, näkyy se vitonen siellä. Sitten vähän aikaa kesti, niin sitten rupesi kädet toimia tälleen. Mä voin tälleen liplotella rantaan tälleen näin, näillä käsillä. Liplottelin sinne rantaan. Oli siinä joku 5 minuuttia siinä rantavedessä, ennen kuin jalat rupesi toimia, sitten kävelin siitä pois. Ja sitten mä ajattelin, että jos on näin huonossa kunnossa niin kuin toi hyppypää, että tupla etuperin voltti ja tommonen pannu, niin nyt pitää ruveta reenaamaan. Ja sen takia mä sitten tänä kesänä oon hyppinyt tosi paljon.
No varsinkin vitosesta. Et ihan niinku vaan saanut sitä tuntumaa takaisin päälle. Me ei ole tehty niistä yhtään V-lukia vielä tähän mennessä. Näytetään tähän väliin pikkasen hyppyä tuolta alkukesältä. Ja nyt on sitten loppukesä, eli äsken oltiin siellä rummussa hyppimässä. Tänä kesänä ollaan hyppitty siellä kiipeilykalliolta 13-15. Että tänään on ollut aika hyvä hyppykesä. Ei ole mitään ihan mahdotonta hämmeriä, mutta mulla on vielä yksi tavoite tälle kesälle. Tuplaa suorin vartaloin jostain 10 tai 8 tai jostain semmosesta. Mä säästelin sitä. Mä haluaisin vetää sen niinku hyppykauden lopettajais-systeemissä. Mä haluan kuumotella sitä sinne saakka. Mä oon itse asiassa kerran aikaisemmin sen vetänyt. Näytetäänhän se pätkä, kun mä hyppään sen tässä. Mä oon kerran sen aikaisemmin vetänyt. Siitä nyt on aikaa. Aika monta vuotta, varmaan 6-7 vuotta aikaa siitä. Niin tuota, mä säästäisin ne hyppykauden niin lopettajaisiin. Ja sitten mä haluaisin testata sitä. Mutta niihin on vielä aikaa nyt. Ootellaan, että veden lämpö menee sinne lähemmäksi 4 ja pikkasen jäätä rupeaa tulemaan, niin sitten mennään hyppäämään vasta ne viimeiset tempot. Olisi kyllä siisti hyppi tuota jäitten sekaan talvella enemmänkin. Joku semmonen systeemi. No, se on sitten talve murhe ja aihe. Tää V-Loki oli tämmönen hyppypainotteinen. Nähdään seuraavassa. Morjens!